No terve ja hyvää viikonloppua. Pikkusen tässä viilailen raivaussahaa, nimittäin eilen tuli aloiteltuun vähän tuossa raivailemaan rantametsikössä. Eilenkin meni oikeastaan päivä silleen, että oli vähän hunajahommaa ja sitten ajattelin, kun siinä iltapäivällä jäi silleen aikaa, niin lähdenpä tuohon rantamehtään vähän, niin saa sitten hyvä jumpa siinä tehtyä samalla ja pikkusen saa sitten metsiä siistittyä. Ainahan se on eteenpäin. Hyötyliikuntaa. Tosiaankin nyt en ole kerennyt sinne juurikkaan Savotalle, kun on mennyt vähän tuossa noiden hunajien kanssa niin puljatessa. Itse asiassa tänään muuten purkittelin tuossa viimeiset nyt hunajat sitten. Nekin oikeastaan lähtee nyt tonne jälleen myyjille ja ihan hirveästi verkkokaupassa on hunajat aika vähissä alkaa olla ja näin, että mulla nyt ei varsinaisesti enää semmoista. Niin kuin sanoinkin jo aikaisemmalla videolla silloin, että nyt pitää pikkusen sijästää tuohon ihelle, jos tarvii noihin kesän projekteihin, niin muutamia kymmeniä kiloja, mutta muuten se nyt alkaa olla tosiaan myyty tuo sato. Viime kesän sato. Ja pieni hetki tässä nyt joudutaan oottelemaan ennen kuin uutta sattoa tulee. Että ei nyt ihan hirveästi ennen heinäkuuta ainakaan niin saa edes uuden sadon hunajaa. Siellä on nyt viimeiset verkkokaupassa. No en nyt sano ihan varmaksi sitä viimeiset, mutta jos nyt tulee, niin se on tosiaan ihan hyvin pientä erää, muutamia kymmeniä purkkeja tai näin, että jos jää yli tuosta jälleenmyyjien eristä ja näin. Nyt on teroteltu ja harituksia vähän katsottu, niin lähdetään metsään. Metsään töihin Lasse lähtee nyt. Että on kyllä aika uskomattoman hyvä keli tehdä nyt tätä hommaa. Ei vois paljon parempi olla. Nyt rantatiekin pikkuhiljaa alkaa kuivumaan, mutta ei pääse vielä lannoamaan. Se sen verran märkä. Mut joo, eilen mie tosiaan tosta tein tuon ojan penkan varren. Voi vitsi, kyllä siinä melko könttek oli jo kiviä kaikki. Voin sanoa tälleen invaliidinen kun pomppii tuossa. Oli vähän silleen niinku haastava kohde. Mut se on nyt käyty, niin nyt me siirryn sitten tonne käymään turreikkoa läpi. Ja tässä on tämmönen pikkunen niinku kivikkolouhikko, semmonen hirmunen pieni lämpäre, niin siinä ei paljon mitään kasvakaan. Muuta kuin tässä ojanpenkalla kasvua ihan runsaasti. Niin kuin näkyy, niin ei se siihen ole paljon ihan tähän reunaan ottanut. Kyllä se sitten tossa lähtee. Niin tämmöstä. Ei mitään. Meillähän jumpalle. No niin, siihen loppu pencha. Pencha loppu. Kyllä sillä tuolla tankillisella niin teet pitkään meiltä. No tunnin verran juilannut. Mä itse asiassa nyt pitänyt huvikseen sykemittaria, että laittanut niinku harjoituksen tallennuksen päälle, että muu ulkoliikunta näissä Savotta-hommissakin, niin nyt on
keskisyke on ollut 124 ja maksimi 163. Siinä on kalorit 966 kilokaloria. No joo, siinä nyt on tähän väliin. Eli kyllä tässä niinku, kun liikkuu tämmöisessäkin maastossa, täällä on aikamoista köntteikköä välillä ja silleen niinku jatkuvasti vähän tasapaino hakuusessa. Niin. Ja sitten on kuitenkin tätä kaatamistakin, eikä ole mitään semmoista ihan pikkupiippaa. Niin, kyllä siinä vaan syke nousee ja pyssyy tolle. Mulla on silleen aika korkeat nuo sykerajat, että no vähän on voinut laskea, mutta lähempänä 170 on niinku aerobinen kynnys, eli missä alkaa vasta vauhtikestävyys, eli siihen asti ollaan niinku peruskestävyystasolla, niin et ihan sille jos sanotaan 124, niin on vielä sille aika kevyellä tasolla, mutta kuitenkin sille, että sanotaan sitten kun me ollaan leposykekin, niin se on kuitenkin siellä 40 ja yöllä männöö jopa allekin tai ihan levätessä 3-6 ylöspäin, niin on siinä nyt kuitenkin sitten silleen, että kyllä siihen jo vähän sopi tehdä, että nousee tuonne yli 120. Et ihan tää niinku hyvää kuntoilu, jos miettii, että tämmöistä päiväkausia toiset tekee vaikka työkseen, niin kyllä nimittäin peruskunto, pohjakunto kasvaa siinä. Ihan hyvää hommaa siinä mielessä. Mutta tää on ollut kyllä hyvää sahaa tää 555 huski. Mitähän tää minulla on ollut? Onkohan tää ollut jo toistakymmentä vuotta? Kyllä se varmaan on ollut toistakymmentä vuotta. On varmaan. No kuitenkin niin tossa ei ollut niinku mitään. Ei mitään vikaa, ei muuta kuin laulattelua vaan menemään. Ja tosi hyvät on nuo lämpökahvat nyt tälleen, kun muutama aste on vaan lämmintä, että alkaa mennä nollaan. Niin ohuet hanskat kädessä, niin miten mukava on. Miten mukava on lämpimistä kahvasta pitää kiinni. On tää mukavaa hommaa kyllä. Kyllä tämmönen. Aina kun vähän saa fyysistä aktiviteettia, niin kyllä se tekee mielelle hyvää. Se on ihan sama, mitä se on, kunhan liikkuu. Mut joo, nyt sen verran tästä niin tässä on vähän tämmöstä niinku sekamehtää tullut ja oikeastaan nyt itsellä on vähän semmonen ajatuskin, että tykkään, että etenkin nyt tässä rantapuolella ja näin, niin nää saa olla semmoista niinku vähän sitä virkistysarvoakin siihen, että ei semmoista vaan niinku puupeltoa rakenneta ja sitten niinku pihlajia, pajuja tullaan aina jätettyyn tänne ja leppiä, että on mahdollisimman semmoista monipuolista, koska nyt esimerkiksi siinä vaiheessa kun aloitti mehiläistarhauksen, niin silloin niinku ymmärti sen, että miten tärkeätä nuo tämmöiset kasvit, mitkä tuottaa siitepölyä ja puutkin, niin kyllä niitä tänne mehtään mahtuu joukkoon. Kyllä meillä Suomessa on tätä mehtää sen verran, että kyllä sinne voi niitä jättää, että ei tarvi ihan semmoista yksipuolista tosissaan puupeltoa rakennella kaikesta. Missä niitä niinku, mihin ne luontaisestikin ottaa, niin kyllä sieltä paikkoja tuohonkin. Niin tuossa mahtuu pihlaja ihan hyvin kasvamaan, siitä sitten koivut on jo kasvanut yli ja näin, niin siellä ne välissä kasvaa. Ja sitten just kun keväällä nyt kun kahot, niin nyt kun mehiläiset alkaa lentämään, niin sitten kun ne alkaa ensimmäisiä siitepölyjä kantaa, niin se on hienon näköistä ja hyvä fiilis. Niin kyllä se pitää nämä luonnonelukat ja ihan nämä tarhattavat elukat ja luonnonelukatkin, niin siinä samassa tietenkin huomioida sitten. Se on kyllä minun mielestä tärkeää, ainakin omissa metsissäni ajattelen näin. Mutta sinnehän tuo aurinkokki alkaa jo laskemaan. Mie varmaan toisen tankillisen tässä vielä juiloon pitää tankata sahaa. Mutta tämmöisiä perjantai-illan käpsämisiä, niin jatketaanhan videoiden tekemistä. Kiitoksia teille taas videon katselusta ja oikein hyvää viikonloppua kaikille. Palaillaan. Eiku morjes.